On jälleen Radiomusan kahvitunnin aika ja tällä kertaa meillä on kahvitauko vieraana. Päivi Mansikka-aho, taiteilija, kuvittaja, eikö näin? Ja opettaja. Ja opettaja, kyllä. Mitä kesäsi kuuluu tällä hetkellä? No tänään istutaan kauniissa Kangasalan kesäillassa. Täällä maaseudun sydämessä on tämmöinen vanha navetta, missä on paikallisten taiteilijoiden yhteisnäyttely, niin oikein riemumielin tuotu tänne näyttelyä ja toisen Tie merelle -näyttelyn on juuri purkanut tuolta merellisistä maisemista Uudesta Kaupungista. Minkälaista taidetta sinulla on tällä hetkellä täällä esillä ja kuinka monta työtä? Paljon, en osaa ihan sitä lukumäärää nyt muistaakaan, koska taidegrafiikkaa on tuossa paljon erilaisia, pääasiassa etsauksia ja akvatintoja. Mutta sitten on myöskin muutama akryylimaalaus ja sitten se mun tärkein työvälineellä, eli akvarelleilla tehtyjä töitä. Mikä on tällä hetkellä, sanotaan, se kaikkein mielitekniikka, mitä tykkäät tehdä? Mä ajattelen, että mun niin kuin etu on juuri se, että mä teen monenlaisella, että mä teen samaan aikaankin vähän eri tekniikoilla, että ne jotenkin niin kuin auttaa rullaamaan eteenpäin. Että nyt mulla on työtä, vaikka ollaan keskellä kesää, niin joulua teen, joulupostikorttimalleja tällä hetkellä tilataan eniten, että siellä työpöydällä odottaa tonttuja ja lumisadetta. Miten tuommoiseen tonttujen piirtämiseen ja maalaamiseen ja korttien suunnitteluun pystyy tälleen keskellä kesää orientoitumaan? No, kiitos. Pitääkö pään sisus olla jonkinlainen aina jouluinen? Ei. Aikoinaan mä vitsinä pidin aina yhtä klökiä varastossa, mutta ei, kyllä se jotenkin se tulee jo sieltä, että osaa vähän niin kuin soppaa laittaa. Ei aina tarvitse keittokirjaa olla, että kun tiedät, että laittaa vähän lunta ja vähän hämärää ja vähän kynttilöitä ja jotain semmoista, niin siihen tulee kiva joulun tunnelma. Miten toi grafiikka, mitä sulla on täällä esillä, niin onko siinä joku tietty lähtökohta, sanotaan, mitä haluat grafiikalla kertoa? Taidegrafiikkaa mä teen yleensä sillä lailla, että mulla on niinku sisällä ajatus, että kenelle tai mihinkä tilanteeseen tämä olisi kiva antaa. Että kyllä mulla lähtökohta on niinku lahjan antaminen, että mulla on usein niinku semmoisia, tai pyrin, että mulla olisi eri elämän tilanteisiin sopivia teoksia. Että ihan sieltä lasten syntymästä, rippijuhlien ja synttäreiden ja valmistumisten kautta eläkkeelle pääsemisiin. Ja ihan viimeisenä on nyt tuohon valmistunut semmoisiin suruunkin lohdun kukkia kasvaa, niin semmoisia töitä. Että usein ehkä enemmänkin semmoiseen, että kenelle ja mihin tilanteeseen, niin se on niin kuin ehkä se lähtökohta. Niin ja totta kai siis taiteilijankin täytyy se niin sanottu kaupallinen näkökulma olla ja hyväksyä. Niin ja ehkä siis ennemminkin lähtee omasta tarpeesta, että on kiva antaa. Toinen ihan kokonaan eri näkökulma mulla on siis nämä tällaiset niin kuin elämänkaari tavallaan teokset, mutta sitten mulla on myöskin paljon meriaiheita ja sitten tämmöisiä tuttuja maisemia ja tuttuja rakennuksia, kaupunkiaiheita Helsingistä ja Tampereelta ja sitten tuolta mereltä majakoita ja purjelaivoja, että niitä. Kyllä. Tämä Art Majanlahden näyttely, tämä on myöskin myyntinäyttely, eli onko kaikki työt myynnissä vai onko jotain pyhiä töitä, mitä ei mistään hinnasta myydä? Ei, kyllä siinä aina toimii tämmöinen pörssihinnoittelu, että jos johonkin työhön on niin kuin kiintynyt, ettei olisi ihan vielä valmis luopumaan, niin silloin sitä vähän sitä hintaa ylös ajatellen, että se palautuu kotiin vielä vähäksi aikaa. Sitten johonkin työhön, joka on tavallaan saanut olla tarpeeksi, niin sitten sitä hintaa vähän laskeekin. Musta on hauska muuten yksityiskohta, että osa näistä teoksista, jotka on tänään täällä keskellä suloisinta suvea, niin on kiertänyt myöskin Taiwanilla näyttelyssä ja Ranskassa viime kesänä, että tämä tämmöinen suomalainen grafiikka niin sitten vetoo myöskin siellä muillakin mailla vierahilla. Kyllä, ja sun joulukortteja myöskin on ympäri maailmaa. No joo, kyllä niitä on mennyt, joo.
Kyllä. Ja tosiaan töitäsi on nyt sitten koko heinäkuun ajan nähtävillä täällä Art Majanlahdessa Kangasalla, eli ei muuta kuin toivotetaan, että mahdollisimman paljon tulisi ihmisiä näitä katsomaan ja ihailemaan. Ja mä sanon, että siis tämän paikan etu on ensinnäkin tämä maalaismiljö, mutta myöskin se, että täällä onkaan täällä melkein 20 eri taiteilijaa ja tekniikoita, teatterinukkeja, tilkkutöitä ja pronssiveistoksia, esittävää ja abstraktia, modernia ja vanhempaan sopivaa, erilaisiin sisustuksiin sopivaa, että tämä on kiva kattaus, jokaiselle jotakin. Kyllä, ja upea luonnon maisema kaupan päälle vielä Joo, siitä. Kiitos oikein paljon haastattelusta ja oikein hyvää taidekesää. Kiitos.